Moikka Juha. Moi. Mites kauan sä oot tehnyt näitä luontoyhteisohjaajakoulutuksia? 5 vuotta nyt tällä hetkellä. Sä oot kouluttanut paljon porukkaa. Joo, lähemmäs 100 luontoyhteisohjaajaa. Ja on ollut tosi kiva. Minkälaisia ohjauksia te siellä teette? No me ollaan tehty kaikenlaisia ohjauksia, mutta se, että ehkä tärkeimpänä on se, että on paljon harjoituksia, mutta tärkeimpänä on se, että osaa omasta intuitiosta ja omasta viisaudestaan luoda ihan uusia harjoituksia just siihen tilanteeseen sopivia. Juuri näin. Minkälaisia ihmisiä teillä käy koulutuksessa? No meillä käy koulutuksessa hyvinkin erilaisia ja erilaisista ammateista ja lähtökohdasta olevia ihmisiä ja paljon eri ikäisiä. On ollut sekä miehiä että naisia, tosi naiset on enemmistö. Mutta kaikilla on ollut jonkinnäköinen halu niin kuin päästä paremmin siihen omaan luontoyhteyteen ja myös ohjata muita siellä luonnossa, koska se on myös tämän koulutuksen ydin. Kenelle tämä koulutus sopii? Luontoyhteisohjaajan koulutus sopii oikeastaan ihan kaikille. Kaikille, jolla vaan on jonkinlainen kaipuu luontoon ja tunne siitä, että se luonnon taju tai se yhteys luontoon on jollain tapaa kateissa. Mutta ennen kaikkea ihmisille, jotka haluaa tuoda luonnon myös jollain tapaa osaksi omaa työtä, esimerkiksi opettajat, niin kuin kasvattajat tai ympäristöalalla olevat tai joogaopettajat, joogaohjaajat, terapeutit. Kaikki jollain tapaa, jos haluaa tuoda sitä luontoon mukaan sen omaan ohjaustoimintaan tai työhön jollain tapaa liittää, niin semmoiset on hyviä ammatteja. Mutta toki myös tästä luontoyhteisohjauksesta saa ihan oman ammattinsa, jos haluaa sen tehdä. Ja koulutus tarjoaa ne välineet siihen ohjaukseen ja sen oman ammatillisen kasvun myös kehittämiseen. Mutta sopii kaikille. Haluatko kertoa vielä jotain siitä itse luontoyhteysohjauksesta? Luontoyhteysohjaus. Eli tärkeintä on ehkä siinä se ensinnäkin, että ihmisellä on semmoinen turvallinen tila ja paikka kokea. Ja oikeastaan luontoyhteysohjaus on sitä, että me luodaan se ja mahdollistetaan se tila sille turvalliselle luonnon kokemiselle ja luontoyhteyden syventämiselle. Onko teillä kuinka isot ryhmät yleensä koulutuksissa? No meidän ryhmäkoko on ollut sillä lailla, että me ollaan niin kuin ajateltu, että se ei saa olla liian iso, että meillä on ollut maksimissaan 10 henkeä mukana koulutuksessa. Se voi mennä 1-2 yli tai sitten se on ollut aika usein vähän myös pienempi, mutta maksimissaan 10 henkeä, koska silloin kaikki tulee huomioon otetuksi paljon paremmin, kun ollaan pienessä ryhmässä. Tarviiko minulla olla jotain välineitä, jos mä osallistun koulutukseen? Kun tulet luontoyhteisohjaajakoulutukseen, et tarvitse oikeastaan mitään välineitä muuta kuin säänmukaisen varustuksen. Ja tietysti vähän syötävää ja juotavaa. Mutta säänmukainen varustus, koska me ollaan luonnossa, me oikeasti ollaan täällä.
ja tarvitsee oikeasti pukeutua sen sään mukaisesti kerros pukeutuen. Muuta ei oikeasti tarvitse tuoda, paitsi avoin mieli. Minkälaisissa paikoissa nämä koulutukset on? Nämä koulutukset järjestetään yleensä paikoissa, missä jollain tapaa on se luonto tosi lähellä. Mutta se ei ole tietysti pakollinen, että meillä on ollut myös aika lähellä asutuskeskuksia pidetty näitä koulutuksia. Mutta mä oon pyrkinyt valitsemaan näitä koulutuspaikkoja siellä sillä tavalla, että jollain tapaa ainakin jossain paikassa siellä mieli lepää. Mistä se mielen lepo, pienen rauha sitten on ihmisille? No mun mielestä luonto luo sen mielen rauhan meille kaikille, jos me vaan annetaan se sen tehdä, koska luonto elementtinä, ja mehän ollaan osa luontoa, mutta se luonto meissä, kun me mennään sinne metsään tai puistoon tai mikä tahansa, niin meidän aistit herää ja ne automaattisesti hiljentää niitä meitä omia ajatuksia. Ja kun ne meidän ajatukset hiljenee, niin se mieli rauhoittuu ja se mielen rauha tulee. Se luonto tekee sen meidän puolesta. Luonto. Luonto on siinä mielessä jännä elementti ja me ajatellaan myös jollain tapaa sitä, että se meidän luontoyhteys on kateissa. Mutta se yhteys ei ole koskaan kateissa, koska me ollaan osa luontoa, me saadaan kaikki luonnosta. Saadaan ruokavaatteet, lämpö, katto pään päälle, me saadaan kaikki. Me ollaan itse asiassa luonto, me ollaan osa luontoa. Ja oikeastaan luontoyhteisohjaajakoulutuksessa on tarkoitus herättää se oma luonto ja rakkaus siihen ympäröivään luontoon. Eli kysymys on yhteydestä ja yhteydestä omaan luontoon ja ympäröivään luontoon. Mitä sinä, Juha Kivinen, rakastat luonnossa? Minä rakastan luonnossa oikeastaan sitä, että luonto on oma itsensä. Että kaikki on täällä omia itseään ja ilmentää oikeasti sitä, mitä heidän pitää ilmentää. Puun on tarkoitus kasvaa isoksi, hienoksi puuksi ja sen pyrkii kaikin keinoin kasvamaan isoksi, vahvaksi puuksi. Ja samoin kasvit pyrkii nousemaan ja oikeastaan sama meissä ihmisissä, koska me ollaan osa luontoa. Niin myös meissä joku pyrkii jatkuvasti kasvamaan ja nousemaan ja ilmentämään sitä, kuka me ollaan. Ja luonto toimii jatkuvasti peilinä sille meidän omalle kasvulle, jos me niin halutaan. Kuka sinä olet, Juha Kivinen? Minä olen luonto. Samanhenkinen porukka on ollut koossa ja harjoitukset on ollut lyhyitä ja ytimekkäitä ja luontoyhteys on syventynyt. Ohjaustaitoni on kehittynyt uskaliaammaksi ja pysyn paljon rauhallisemmin ohjaustilanteissa. Ollaan levitetty kädet ja annettu itsemme olla tuulen mukana. Parasta on ollut luontoyhteys ohjaajakoulutuksessa. Luonto. Se on lähellä mun sydäntäni. Hei, ollaan Riian kanssa tässä mettässä ja miettimässä seuraavaa luontoyhteisohjaajakoulutusta. Ja
Oikeastaan sitä kauheasti tarvitse miettiä, koska runko on valmiina ja yleensä annetaan sen intuition ja sisäisen viisauden ohjata yleensä niitä harjoituksia, mitä tulee. Ja samalla lailla sä opit ohjaamaan niitä harjoituksia sieltä omasta viisaudesta ja intuitiosta käsin. Tervetuloa luomaan yhteyttä luontoon. Niin, tervetuloa luontoyhteisohjaajakoulutukseen. Täällä sitä yhteyttä haetaan nimenomaan. Ja meillä on myös siellä hauskaa. Aina. Moi. Moi.